Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Hei, mä kuulostan tehdä liikaa kopolta. Hei, mut poikki. Hei, poikki. Hei, no. Ei me ihan toisin tämän. Ja se on hellurei ja hellät tunteet. Vinylökkö täällä, hei. Kopo on yrittänyt saada mua tekemään näitä testivideoita. Joten, hei, nyt tehdään ensimmäinen testivideo, joten jätetään norsullakin helvettiin. Sitten, tämän päivän tuote. Ei ole mikään paras, mutta on nuuska. Sain työkaverilta. En arvannut, että on näin pahaa. Arvelin kyllä, että miksi antaa mulle täyden purkin. Ihan niinku kysymättä. No, tänäänhän meillä on testissä Odens vanilja. Mä oon maistanut tätä. Tää ei oo yhtään hyvä. Tää haisee, no joitakin mielestä pahalle, joitakin mielestä hyvälle, riippuu ihan minkälaisia olette. Mä annan teille kumminkin arvostelun tästä ja kokeilen tämän uudestaan tämän kauhean tunteen. Purkki on kyllä samanlainen. Samanlainen kuin normidenssi. Vähän ehkä, tai noin. Vähän ruskeampi. Mutta nämä bussit on niin pahan näköisiä. Tää haisee niin kuin olisi jonkun amis Korollan kyyvissä, ollaan 100 miljoonaa Wunderbaumia siellä. Aivan hirviä. Aivan hirveetä. Mut silti haistellaan uudestaan. Ja nää pussit. Haju ei oo yhtään. Ei oo hyvä. No good. Ja nää pussit. Ei jumalista. It's red. Jos niinku vertaa. Tää väriero. Eihän se on mitään muuta kuin laittaa yläpelti soimaan. Ja heti tää maku pistää. Tää on niinku, nää söisit Wunderbaumia. Vanilja Wunderbaumia. Tää on aivan hirveet. Mä en tiedä miksi mä edes tekkiin tästä tätä. Tää on... Syys siellä hyi. Mutta kyllä niinku, on samanlainen tuntuma kuin Odensissa. Mutta tää maku. Tää on makuu ja sitten sun suu haisee ihan Wunderbaumille. Hyi kamala. Hyi. Mutta hei, kyllähän tää menis niinku ihan niinku viimeisessä tapauksessa. Mutta ei. Tää ei oo hyvä. Tää venyy muuten pitkälle. Joten... Oi jumalista. Tässä voi mennä hetki aikaa ennen kuin tää alkaa vaikuttaa. Joten me vaan vilkuillaan täällä. Kopo tietenkin vetelee tätä. Kopo, do your magic. Joten meidän ei tarvitse kuunnella. Tai katsojia ei tarvitse kuunnella tätä turhanpäiväistä ölinää. Mutta ei, tää on Odensi Cold Dry, mutta se on heitetty Wunderbaumeja sekaan. Siis niinku aivan kamalaa. Tähän röytiin tehäs. Ei vittu, otetaan pois, tää on hyi. Tää on kamala. Kamala. Hyi. En nauti. En. Ja mitä se... Kopo tekee aina jälkimaku. Tästä ei jälkimaku enää voi muuttaa paremmaksi. Pahenee vaan. Hyi. Mutta joo. Ei, tämä ei oo hyvä. Tämä on... Jos olisi pakko käyttää, niin siitä käytän. Tää on semmonen... 1/5, 1,5. On huono. Hyvä. Niin, pois se minusta. Tämmönen. Kerrankin. Kyllä. Vinyliukkotesta. Tehdäänkö tästä uusi sarja? Vinyliukkotesta. Olisiko idea? Kaikkia tuotteita saa laittaa. Mä testaan kaiken. Kiitos, kun jaksoit katsoa tämän videon. Näemme ensi jaksossa. Hello there!